Se kyllä suoraan sanoen kuulostit puhelimessa aika kummalliselta. Mitä on tapahtunut? Pakkaa tavaras heti! Joo. Terve menoa! Mitä? Miksi? Yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. Mitä? Pakkaa tavaras heti! En ikinä. Voi saakeli! No hyvä on. Enhän mä nyt tosissani. Mutta viimeinen niitti oli se, kun Seppo... Miksi? Mun Seppo ja Tanja syytti mua siitä, että mä olisin mukaan varastanut Stellansin. Kirsikka, peruna, muussi, tomaatti, homo, nakki, mozzarella, kiisseli. Mikä ei siis pitänyt paikkansa. Mutta kun mun läheisimmät ihmiset ei enää luota muuhun, niin mä ajattelin... Sä päätit tehdä mitään. Pakkohan mun on jotain tehdä. No mitä sulle kuuluu? Nyt on muutama suonikohju tai muutama liikakilo, niin... Sinä turpa kiinni nyt! Hei? Seppo Taalasmaa. Ja nyt me sotutaan sua. Sopii yrittää.